No niin, me tultiin Rovaniemelle ja nukuttiin viime yö täällä Heidin luona, mun tädin luona. Ja nyt me ollaan lähdössä käymään joulupukin pajalla. Aamupalat on syöty, kahvit on juotu, hyvä olo, mahusuu täynnä. Otettiin Etta mukaan. Ja nyt lähdetään katsomaan, onko siellä poroja. No niin, me ollaan täällä joulupukin kylässä, Etta ja minä ja Mia. Minä. Ja nyt mennään vähän kattelemaan tonne. Täällä on Christmas House. Mennään sinne ensimmäisenä. Tää on ihan hauska tulla tänne tälleen kesäaikaan. Mut mennään ensimmäiseen paikkaan. Onko siellä joulupukki? Se on hienoja kortteja. Mitäs me valitaan täältä? Tässä on jotenkin aika kiva tunnelma. Tällainen. Onko se Andy McCoy? Tai sitten tällainen piipunpolttaja. Eikö tästä dikkais sun mutsi, että laitetaanko sille tää sininen revontulikortti? Sori. Osaisitko kertoa mulle reitin tänne joulupukin luoksi? Mä en oikein tästä kartasta saa selvää. Ai, vasemmalle ja suoraan 50 metriä. Tonne se. Hei, kiitos. Hyvä. Petteri Punakuona. Siellä on joulupukki tuolla, että nurkan takana. Sitä ei saa kuvata. Sitä ei saa kuvata nyt, mutta me voidaan katsoa täältä stalkkaa sitä. Stalkataan sitä täältä salaa. Missä me oltiin äsken? Me oltiin tapaamassa joulupukkia. Ja joulupukin kanssa juteltiin asioista ja laitoin vähän toivetta sinne, että saatais joku kiva koti meille sitten ensi jouluksi. Nyt katsotaan miten se toteutuu, mutta joulupukki oli oikein kiva ja sanoi, että pitää laittaa paljon terveisiä papille sinne Eskilstuunaan. Eli Noora, sulle terveisiä joulupukilta. Ja nyt mennään katsomaan mitä täällä on. Täällä on. Siellä on Rooseveltin maja. Roosevelt Cottage. Suomalaisten Rooseveltin kottakin.
suoraan kanttiin Vietnam pokaalla siellä ajassa. Vaikka sylissä justiinsa. Joo, mä mietin, että toinen voisi varmaan ottaa. Eli pidä tiukasti kiinni, muuta se lähtee koko köntti kerralla. Okei. Finnish, English? English. When the reindeers eat, they can't bite pieces out of that. They grab and they pull. So you need to hold tight, otherwise they take the whole chunk at once. Okay. So you hold and you let them rip pieces. Okay. No worries about fingers, the vegetarians, they don't bite. Sisälle niin kävellään toi nyppylä tuohon lähemmäs koivuun suoraan. Koska yritetään opettaa se, että porttia ei tukita. Joo. Thank you. We just try to teach not to block the door, Okay. so it's easier to come inside. Hän on lumi. Porro. Puhaltaa tota. Se vähän haluu nuuskia. No se haluaa sen valkoisemmalta puolelta, eli sitä juuristoa niitä. Ahaa, joo, aivan. Veri siellä. Tuutko sä ottaa vähän? Tuutko sä ottaa vähän täältä? Jäkälää. So, welcome to our reindeer office. The reason why we call this office is that our reindeers work here office hours from 10 to 4. Älä työnnä väkisin suuhun, kun ei se halua syödä. Ihan valkoisia. They live 20 kilometers south from the town and we transport them here back and forth every day. If you look around, you can see that the space wouldn't be big enough for them to be all the time. And since they... Ai, nyt maistuu. Tukutti koko homma. Oliko sulla oli nälkä? Sullako oli nälkä? Ei todellakaan. No oli nälkä, joo. Haluatko sä Jami vähän kokeilla? Ota tää. Joo. Voi kun sua syö. Voi kun sua syö nyt noin paljon. Siitä. Oi. Siitä vaan. Ota sä sitä. Sä saat vuorostas kokeilla. Se tuntuu niin hassu, että se kutittaa vähän kun se puhaltaa. Ja... Et, jännittääkö noin? Kova. Kova. Oi. Sä et saa tiputtaa sitä, pidä kiinni siitä. Ui vitsi. Ei se mitään. Se täristelee noita parmoja. En mä pysty pitää tästä kiinni. Pystyt sä? Noniin. Ei se pure. Ei se pure, mutta ota tästä. Se haluu sitä jäkälää. Hullut paarma. Jäkäläitä. Aivan sairaita. Ne ei tikkaa yhtään. Anna sille nyt, kun se tuli nyt jäkälää syömään. Ne ei tikkaa yhtään. Se haluu sitä jäkälää. Jamille jäi tuollakin poro. Tuollakin. Mennäänkö sinne käymään? Jos sulla on vielä jäljellä. Tossa on tuo jäkälä maassa. Ei vasta ihan samaa. Ota sieltä. Mennään katsoa, jos tää viimeinen haluaa. Karva, joka on noin 3500 karvaa 4 sentillä. Sitten kun se on 1,5–2 kuukauden ikäinen, niin sitten se pudottaa sen vasakarvan pois ja kasvattaa kesäkarvan, niin sitten elosyyskuussa sillattu menee. Voidaan muistuttaa. Sitä pikku muistuttaa. Meneekös taas varjoon huiliin? Siellä oli se kaveri. Haluatko sä ottaa? Onko se jäkälä? Tää. Ei ollut nälkä. Lähti juoksuun. Noniin. Noi. Nytkö maistuuko sitten? Nytkö maistuu? Vähän, mut kun ei oo nälkä, niin se syö. On Vähän hikiki. Ja parmakki kiusaa. No niin, ne kiusaa. Ei se väkisin jos. Hänellä enää nälkä. Ne valokuvat on sellaisia, että on valokuvatkin on kivoja, mutta video on aina hyvä. Sitten tulee aina parempi tunnelma. Joo, kiitos. Tullaan taas ensi kerran käymään katsomaan.
kotona vaikka muistaisi? Onko ne yleensä silleen, että ne muistaa? No jotkut muistaa, jotkut ei. Kiitos. No niin. Kerro. Mitään enää Oli ihana käydä moikkaamassa noita poroja. Mulla on ihan sormet ihan siinä semmosessa luonnollisessa rasvassa. Mutta että oli pehmeät torkit ja suloiset porot. Tosi kilttejä. No niin, nyt ollaan lähdössä täältä joulupukin kodista, napapiiriltä. Ja oli ihanaa käydä vähän ruokkimassa poroja ja kurkkaamassa lapsuuden fiilistelyä. Täällä tuli käytyä aina isovanhempien. Täällä tuli käytyä aina isän kanssa. Ja nyt matka jatkuu. Moikka! No niin, tässä on meidän Arctic Light hotellihuone. Täällä on kattokristallia. Siellä on Amy. Ootas, tää onkin zoomilla. No niin. Eli siellä on meidän... Tässä on nyt meidän Arctic Light hotellin huone. Kattokruunua ja siellä on Amy. Tänne. Täällä on Etta. Onko hyvä sänky? Oletko sä testannut sängyn? Oliko se hyvä? Sellainen mukava sänky siellä, missä kelpaa olla. Kelpaa nautiskella. Täällä on kylpyhuone. Tuossa on meidän kylpytakit ja siellä on jotain snacksia ja kahvia ja sitten siellä on peiliä ja täällä on kylpyhuone. Täällä on tällaista mosaikkilattiaa. Sitten siellä on minä. Oltiin syömässä äsken tuolla Gustav-ravintolassa ja oli aika hyvää ruokaa. Tai siis tosi hyvää ruokaa, että nautittiin kyllä siitä. Sitten mulla on tullut varmaan auringonpistos, koska mulla on aika huono olo, niin lähdettiin siitä sitten nopeasti. Ja nyt sitten mietittiin, että pitäisi mennä vielä saunassa käymään. Ja siellä olisi sauna vielä, asiakassauna lämpimänä. Tällainen huone täällä. Tila ja tässä on kaunis jääkarhu täällä suihkussa. Tää on aika hyvän kokoinen tää suihku. Tänne mahtuu vaikka 2 henkeä. Siellä. Jääkarhu. Siellä ja täältä mennään takaisin tänne huoneeseen. Täältä suunnasta näkee kattokruunuja. Siellä on televisio ja sohvaryhmä. Täällä on ihan mukavat tilat olla. Siinä on työpöytä. Ja siihen saa valot sitten työpöytään. Täällä on ihan mukava tämmönen kaunis tuoli alla.
Vähän tämmöstä 50-luvun henkeä siinä. Täällä on jo alettu nukkumaan. Taitaa olla aikamoinen väsy päällä. Pienellä. Siellä. Siellä. Siellä on tähti taivas. Noin. Se on tunne. Tunnelma. Tunnelmaa. Eli tässä on tunnelmavalaistus. Eli iltatähti valaistus. Noin vessakin kiinni, täällä näkee aika kivasti. Nyt laitetaan feeling. Sitten tässä on feeling. Feeling on tässä. Ja sitten all lights. Ja kaikki valot tulee ihan kirkkaus tänne. Ihan hyvä. Täältä näkee. Laitetaan myös. Laita siellä. Laita se yötunnelma. Tämä. Tässä on aika kiva. Mitä tykkää tästä tunnelmasta? Joo, hyvä. Tähän voidaankin päättää sitten tämän hotellin katsominen. Aamupalat mennään sitten syömään aamulla. Ja pitäisi olla aika hyvät aamupalat meille tarjolla. Tämmöisiin tähtituikkeisiin nyt siirrytään yöpuulle.